kyllä mä oon niinku ymmärtänyt tavallaan se mun perustehtävä, että yrittää jeesaa toista ihmistä ymmärtämään omat vahvuutensa. Siihen liittyy kuuntelu, siihen liittyy tilannetaju. Eli sun on, mun mielestä pitää, että itse yritän lukea niinku tilannetajulla ihmisiä ja heidän niinku fiiliksiä. Paras juttuhan on tavallaan, että se ihminen itse ymmärtää ne omat vahvuutensa ja uskaltaa olla oma itsensä, pistää persoonansa peliin. Ja tämähän on hirveän tärkeä tämmöisessä puukukoppihengessä, että meillä on esimerkiksi niin kuin kokoukset ja muut kohtaamiset sellaisia, että jengi uskaltaa ilmentää itteensä. Ja mä uskon, että se on kyllä ehkä meillä niin kuin Veikkauksessa yksi vahvuus.